talvi taas vähän yllätti. Heille tuli tehty lumitöitä aika urakalla ja tänään tullut taas aika paljon lisää. Hetken jo luuli, että se olisi ollut siinä, mutta ei. Se miksi mä oon niinku sunnuntaina ja aikaisin hereillä, niin me ollaan menossa Jeren kanssa yhtä projektia katsomaan ja mahdollisesti ostamaan se sitten yhdessä. Se olisi sitten niinku ajatus kaikki puolin laittaa kondikseen, mutta ei siinä oikeastaan muuta. Mennään Hyvinkäälle päin ja lähdetään sieltä jatkumaan sitten matkaa. Siinä on meidän vetoauto ja eri hinaukselta on tää kyseinen traileri meillä lainassa. Et jos oot traileria vaille, niin eri hinaukselta löytyy. Tosi sujuvaa palvelua. Se otettiin tuosta eilen illan valmiiksi ja lähdetään ihan kohta puoli jatkaa matkaa. Saavuttiin justiinsa tänne Parkanon S-Marketin pihalle käydä ottaa pientä evästä ja putsataan vähän valoja tuosta kärrystä ja jatketaan sitten matkaa. Täällä kauppa aukeaa vasta 9 aikaa, niin meillä on vielä 6 minuuttia tässä odotettavaa. Tässä oli vastapuolella käynyt onnettomuus, oli vetänyt tuohon kaiteeseen ja meillä oli Lapio messissä, saatiin siivottu tietä tuosta vähän. Päästään jatkaa ihan matkaa. Siinä oli aikaa pahasti lähtenyt. Semmosta liukasta on. Ollaan selkeästi tultu vähän kauemmas, kun täällä joka nurkassa myydään traktoreita. Vielä olisi 15 minuuttia, niin ollaan perillä ja katsotaan, onko siellä helmi meillä. Saavuttiin nyt määrän päähän ja tuolla hallissa se pitäisi olla. No niin, nyt ollaan kaupat taputeltu ja otetaan pikkuhiljaa tuo auto tonne trailerikyytiin. Mut kurkataan mikä vehä. Siinä olisi niinku alkuperäinen turbomanuaali GTST R33 Skylle ja tää on aika lailla täysin alkuperäiskuntoinen, pieni mudoksi lukuun ottamatta. Tää lähdetään rullaamaan nyt tuohon trailerikyytiin. Nyt olisi auto ajettu trailerin päälle ja sidotaan ja lähdetään jatkaa matkaa sitten tonne Hyvinkäälle päin. Päälle 300 kilometriä nyt vielä edessä. Kyllä lepää siellä trailerin päällä. Välipysähdys tässä, tarkistetaan, että onko liinat kunnolla kiinni ja pikainen kusitauko tossa ja lähdetään sitten jatkaa matkaa. Jos olette tuholastorjunta hommia vaille, niin Bestmani hoitaa. Siinä on vielä yhteystiedot. Eli Jere hoita. Matkaa meillä on vielä semmoset 45 minuuttia. Me viedään nyt auto suoraan tonne Vantaalle Ylästön Kehän autokatsastuksen pihaa. Ja huomenna aamulla mä käyn ottamassa siitä mahdollista vikalistaa. Tai katsotaan mitä kaikkea ton autosuhteen olisi niinku tehtävissä. Joka tapauksessa me tullaan tekemään sinne niinku jakoihinnanvaihto, tiivisteet vaihdetaan, kaikki nesteet vaihdetaan. Ja tsekataan alustan osat mitä kaikkea siellä on, jos on jarrulevyjä näin edespäin, niin uusitaan kaikin puolin. Auto tosiaan tiputettiin tuossa pois ja nyt tuotiin kärry tänne takas Tuusulaan. Erityisen iso kiitos eri hinaukselle kärryn lainasta. Meni tosi jouhevasti koko homma. Kiitos vielä. Nyt lähdetään jatkaa tonne Hyvinkäälle päin ja mä nappaan auton ja lähden Mäntsälän suuntaan kotiin. Paitsi eka piti käydä hakemaan Inkalle jätskiä. Nyt on uusi päivä, mulla on tänään vapaa päivä ja mä tuun täällä aamulla nyt katsastaa tätä autoa. Kehän autokatsastus Ylästössä, ei voi kuin suositella kaikille. Kaikki omat autot täällä aina käyttänyt. Päätettiin Jeren kanssa, että katsotaan tossa nyt niin tarkkaan kaikki läpi ja tietää sitten, että mitä tarvii autosuhteen tehdä ja tilailla ja niin hoidetaan se nyt niinku alta pois.
Mä kerron tämän tarinan teille myöhemmin tossa. Auton suhteen, historian. Leima meni läpi. Etuparkit sinne pitää vaihtaa. Takaiskarissa oli jonkun verran heittoa, että me se uusitaan sinne. Ja takajarrut pitää siellä herkistää vähän. Ei niinku sen kummemmin ollut autosuhteen mitään. Päästöt meni tosi hyvin läpi ja hyvä fiilis on. Seuraavaksi lähtee taistelemaan rekisteröintihommaa, että saa kilvet. Tänään on tosiaan ollut vapaa päivä. Menin aamulla konttorille, eilen kun tiputettiin auto sinne pihalle, niin tänään se sitten katsastettiin. Sen jälkeen mä tulin suoraan himaan, mulla kävi täällä yksi Keski-Uudenmaan toimittaja, otti pienen haastattelun ja sit tosiaan oli Bellankaa, kun Inka meni Benku kanssa käymään Heurekassa ja näin edespäin. Ja tässä nyt te ollaan sitten illalla, mitä kello on, kohta 10 autokimpussa. Mä oon tätä toista puolta nyt niputtanut alustan osalta, eli on niitä alustan osia laittanut sinne paikalleen. Ja parhaillaan mä raidetangon päitä tossa vaihtelen. Eli nyt tois tänne alustapuolelle nää osat laitettu ja raidetangon päät on kans siellä paikallaan. Ne totta kai pitää säätää ja kulmat säätää sitten, kun täältä joskus ulos päästään. Mut se olisi niinku tehty. On kyllä hyvä fiilis, kun toi alustapuoli nyt niinku melkein valmis, että se on ihan pikkujuttui vaille vielä. Se on ollut niinku yksi isoimpia urakoita, mitä tän Chaser-kimpus on ollut ja kohta saa sitten panteet alle ja pukit pois alta ja tehdä kaikkea muuta pientä sitten. Mut tosiaan tos Skylinen tarina, se on 2008 tuotu maahan. Silloinhan ne ei ole maksanut mitään. Se on silloin rekisteröinti katsastettu ja se on hylätty silloin. Ja siihen ei ole silloin tehty valomuutosta, ei ollut sumuvaloa asennettu ja ei ollut tyvylappuja. Mitä kaikkea. Kaikki niinku mitä tarvii siihen leimalle tehdä nämä kaikki muutokset, niitä ei ollut tehty. Se oli hylätty ja sen jälkeen sitä ei ole koskaan tämän 15 vuoden aikana niin kuin yritetty katsastaa uudestaan. Siinä oli tosiaan semmoinen homma, että se 15 vuotta seissyt sitten jossain niin kuin tallissa, hallissa, missä ei ollutkaan. Verot on siihen kuulemma maksettu. Et nyt kun sen rekisteröinti katsasti, siihen on tosiaan tässä 15 vuoden aikana on nyt se valomuutos tehty. Ei ole tosiaan orkkisumpiot siinä, vaan siinä on sisällä rakennettu noi projektorit ja valokuvion. Niinku meidän liikenteeseen sopiva. Nyt kun se on leimattu, mulla on huomenna ajatus lähteä koittaa hakea niitä kilpiä siihen. Toivomaan, että on niinku verot maksettu ja ei mitään ongelmaa sen suhteen, että auto saa rekisterikilvet. 15 vuotta, että se on kilpien välissä. Ostettiin tosiaan Jeren kanssa toi Projectix, eli molemmat laitetaan sitä kondikseen. Pohjahan siinä on tosi hyvässä kunnossa, mutta silti me halutaan fiksata sitä. Kaikki niinku pienet semmoset niinku ruosteen alut, jos on pintaruostetta, niin ne kaikki niinku putsata pois ja siistiä se pohja ja kaikki paikat. Tehdään kaikki huollot, vaihdetaan jakopäät, tiivisteet, kaikki nesteet, öljyt. Eli fiksataan se niinku kaikin puoli kondikseen. Toi on niin hyvä kuntoinen, räpeltämätön vakiopeli. Kaikki mitä tuntuu olevan myynnissä, niin ne on niinku viritetty tai laitettu. Ajateltiin, että saadaan ihan mielenkiintoinen niinku videoprojekti tehty siitä aikaiseksi. Ja sitten kun me ollaan saatu kaikki noin hommat tehty valmiiksi, niin me myydään se eteenpäin. Et jos sua just tommonen skyllä vois kiinnostella, niin alkuperäinen turbomanuaali RB25:llä. Takavetonen 106 000 kilometriä ajettu, eli todella vähän. Ja 94 vuosimalli. Mut katsotaan kuinka huomenna sitten käy, saadaanko kilvet siihen ja me ruvetaan sitten tilaamaan sinne niinku varaosia ja näin edespäin, niin saadaan projektia sitten aluilleen. Ihan mielenkiintoista niin tutustua myös tommoseen Nissa Skylineen ja toivottavasti teitäkin kiinnostaa katsoa, kun me sitten entisöidään skyllää. Heittäkää ihmeessä kommenttia alas, että mitä mieltä. Ja mä kävin äsken tuossa toisella konttorilla, missä on rekisteröintihommia, niin kävin selvittämässä kilpihommaa. Vielä en saanut kilpiä mukaan, koska he olivat yhteydessä sinne verohallinnon puolelle ja selvittävät sitä veromaksua, mikä on sitten 2008 ollut. Että siitä on aika paljon aikaa ja soittaa mulle sitten myöhemmin ja sitten menen selvittämään sitä hommaa. Mutta katsotaan miten etenee. Nyt tuli tosiaan konttorilta ilmoitus, että verot on asianmukaisesti hoidettu, eli voi hakea kilvet ja rekisteröidä auton. Oi oi oi, siinä nyt tois kilvet skyllään. Seuraavaksi näen sinne paikallaan. Siinä olisi nyt niinku kilvet paikallaan. Hyvä fiilis kaikki puoli. Kannatti lähteä kokeilemaan kepillä jäätä. Parhaillaan ajan tästä niinku kotiin päin. Todella hyvän tuntunen on auto. Mitä tässä nyt äkkiseltään
niinku huomioitavaa, niin tuo bensamittari ei toimi. Täällä oli hiljattain vaihdettu tuo Valbron bensapumppu, niin mä mietin, että olisiko siinä yhteydessä jäänyt sitten jotain, että toi mittari ei tuosta nouse ollenkaan. Mutta sitä ihmetellään sitten myöhemmin. Tosi tasasta kyytiä, ei niinku mitään moitettavaa, mistään ei mikään ulise. Tuntuu tosi hyvältä. Tässä turvallisesti nyt 100 motoria ajelen tästä tällä hetkellä Mäntsälän suuntaan. Jakohiina on sen verran vanha, ettei viitti mitään vedätystä ottaa tällä autolla. Et mennään ihan rauhallisesti 2-3 tonnin kierros lukemalla. Siinähän se nyt olisi niin kuin 65 kilometriä aika lailla tänään takana ja todella hyvin on pelittänyt. Kyllä se on hyvän näköinen. Kosmeettista jälkeenhän tässä on ja niitä tullaan sitten vähän fiksaamaan kanssa. Mut sen näköinen peli se nyt ois sitten. Purkataan vielä täältä edestä. Kyllä se on ihan huikea fiilis ajaa tällaista tuolla tien päällä.